Tuuri tässä, hei, moro. Että mä ja mun pikkuserkkuna saa teille pikku halo-esittely, kun mulla oli eilen 12-vuotias synttärit. Ja silleen, että muistakaa tykätä tästä videosta ja nauttikaa. Ja sitten ehkä voisitte tietääkin se ihan oma hyvyydeksi, koska kyllä mä tästä vähän kehityn vielä. Ja silleen. No niin, siinä mun halo ja otas täältä täällä on hirveä mini-EU konikivääri. Ja tänne saa selkään nämä ja saa vähän suojiakin pois. Ja silleen, otapas toinen hahmo. Tai no, ase-esittely. Ja siinä on tää konekivääri. Näette varmaan vähän huonosti, mutta ollaan tässä tuolla. Tolleen. Ja noin. Sitten aloitetaan tällä. Tässä on tällainen. Täällä on tämmönen tactical shotguni. Ja tällainen hieno juttu. Että tää nimi on Boomer. Ja tuon toisen punaisen nimeä mä en tiedä. Ja täältäkin saa suojaa pois. Mutta en mä jaksanut ottaa. Ja silleen. Ja tässä on tällainen punatähtä tämmönen joku target-pistooli tai joku tämmönen. En mä tiedä, kun en oikein perehtynyt näihin. Ja silleen. Seuraava. Ja tässä on tää huippuase. Haluais aivan OP. Ainakin mun mielestä. No teillä voi olla eri mielipide. Ja näin, nyt näkyy vähän paremmin. Juu, tässä on tämmönen shotgun. Ja no niin, nyt tulee huippuosa. Siinä on meidän kulkuneuvo. Hienot liekit tossa ja tässä on tämmönen minigani, mikä tuli siinä mukana. Kaksipaikkainen monsteri ja tästä tälle heiluu nämä renkaat, hyvät jouset ja